Moro! Mä oon ja tässä tulee muutama sananen niin ekotalebaneesta. Tai pikemminkin siitä, miten ilmastoaktivistit tänä päivänä uh, on aika heikoilla eväillä liikenteessä ajassaan omia poliittisia agendoja. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin muistutan, että jos haluatte tukea mun eduskuntavaalikampanjaa, niin maksutiedot löytyy tuosta alta. Kiittäisin suuresti ja kiitän tuestanne, jos, jos siihen ryhdytte. Mutta sen pidemmittä puhetta. Uh, Uuden ajan ympäristöaktivistit on ottanut oikeudekseen tuhria ja, ja tuota, tuhota muiden omaisuutta saadakseen omille agendoilleen euh, lisää tilaa mediassa. Tämä on aika euh, huolestuttava trendi. On tuhrittu Claude totta maalauksia, on Van Goghea käyty tuhoamassa ja, ja, ja tota, on monta muutakin ä, esimerkkiä ja mä pitkään mietin, että et mä en antais omalla kanavalleni, omalla ä, ä, omassa, omissa someissani huomiota näille aaseille, mutta eilen käytiin tämmönen Keskustelu Ylen A-studiossa Maria Sannikan fasilitoimana ja läsnä oli Mai Kivelä Vasemmistoliitosta, Antti Häkkänen kokoomuksesta ja Iris joku en muista nyt sukunimeä, oman elämänsä ympäristöaktivisti. Ja tämä keskustelu oli niin käsittämätön, että mun mielestä tätä on nyt vaan yksinkertaisesti pakko pikkasen pöyhästä. Mutta se, mikä minulla aivan ensimmäisenä nosti karvat pystyyn, oli aivan tämä alku tästä keskustelusta. Kuunnellaanpa. Otetaan heti alkuun käsiäänestys. Eli kuka teistä hyväksyy tämmöisen äskeisen tavan tehdä aktivismia? Eli esimerkiksi tomaattikeitot ja muusit taideteosten päällä. Mun mielestä tämä oli aika hämmästyttävä. Mä en, siis en, tietenkään ihmettele, että ilmastoaktivisti nostaa molemmat kädet, kun kysytään sitä, että no onko hänellä oikeus tuhria muiden omaisuutta. OMIA agendojensa eteen. Ö, oli aivan ymmärrettävää, että kokoomuksen Antti Häkkänen, entinen oikeusministeriä ja vahva oikeusvaltion puolustaja, ei nostanut kättä. Mutta se mikä ihmetytti, niin on se, että kansanedustaja, ja hallituspuolueen ö, edustaja, vasemmistoliiton mai kivellä nostaa käden, kun kysytään, että saako ö, rikkoa lakia ajassaan omia poliittisia agendoja. Tämä on kansanedustajalta erityisen vaarallinen vastaus. Sen takia, että se vie lainsäätäjän ja lainsäädäntökoneiston legitimiteettiä. Jos kansanedustaja ajattelee, että eduskunta on niin huono paikka vaikuttaa, että sen säätämiä lakeja voi luvan kanssa hänen lupansa kanssa rikkoa, niin, niin mikä arvo eduskunnalla enää oikeasti mahtaa olla? Tietysti me voidaan käydä. Filosofista keskustelua siitä, että saako vaikka tyrannimaista demokratiaa aidosti murskaavaa johtaja- tai hallintokoneistoa vastaan nousta vaikka aseen, saako ajaa ylinopeuttaa, viedessään raskana olevaa vaimoaan kiireellä tuota synnytyksen tai niin edespäin. Mutta siellä taustalla on sentään jokin järkevä ajatus, ja sitä filosofista pohdintaa voidaan toki käydä. Mutta yleisesti ottaen edu kansan edustajan on todella vaarallista lähteä puolustamaan julkisesti laittomuutta. Just niistä syistä, mitä mä tuossa aikaisemmin sanoin. Erityisen huomiota herättävä on se, miten suomalainen julkinen keskustelu ja erityisesti media ajaa kaksilla rattalla tai, tai pitää kaksoa standardia, kun näistä asioista puhutaan. Kun vasemmistoliiton tai vihreitten tai demareitten äh, tämmöinen ekoaktivistiosasto kertoo, kuinka on oikein rikkoa sitä tota, tai tuota lakia ajaessaan omia poliittisia tavoitteitaan, niin jos minä kokoomuksen eduskuntavaali ehdokkaana vaikka sanoisin, että no on ihan ok käydä töhrimässä vaikkapa demareitten piiritoimiston ikkunat, äh, jotta me saadaan oikeistolaista politiikkaa ajettua tässä maassa, niin mä lentäisin puolueesta ja ehdokkuudesta ulos nopeampaa kuin kuka ehtii sanoa, että verotus on varkautta. Sama koskee kaikkia oikeistopuolueita. Jos perussuomalaiset julkisesti hyväksyisivät lain rikkomisen vaikkapa just maahanmuuttokeskusteluun liittyen tai muiden puolueiden toimintaan liittyen, tai vaikkapa jos joku persunuorten porukka tai kokomusnuorten porukka kävisi tuhrimassa elokapina jonkun toimistoikkunan, niin se olisi aika helvetin iso, iso kohu tässä maassa. Mutta kun Vasemmistoliiton kansanedustaja puolustaa laittomuutta julkisesti, niin se ei ole edes uutinen. Ja se on mun mielestä aivan älyttömän huolestuttava ja osoittaa sen, minkälainen kaksostandardi meillä julkisessa keskustelussa on. Ihminen, joka suree kehyksiä enemmän kuin sitä, että, meillä ei ole kohta elinkelpoista ympäristöä, on... Mä en ihan tiedä siitä, mitä sanoo. Mä hämmennyn. Kyseessä on klassinen esimerkki argumentaation virheestä nimeltään väärä dikotomia. Eihän kyse nyt ole siitä, että et tuhotaanko taulut vai tuhotaanko luonto, tai tuhotaanko kehykset vai tuhotaanko luonto. Ei nämä ole millään tavalla toisiaan poissulkevia tai toisia eteenpäin vieviä teemoja, vaan voidaan ajatella ehkä päinvastoin, että, että kaikki tämmöinen toisten omaisuuden tuhoaminen ja töhriminen vie niitä arvokkaita resursseja, joita me tarvittaisiin vaikkapa ympäristökriisin ratkomiseen. Niin nyt me joudutaan käyttämään niitä resursseja näiden töhryjen siivoamiseen ja näiden ilmastoaktivistien rajaamisen putka ja niin edespäin. Paljon vähemmällä päästäisiin, kun, kun, nämä performanssit tehtäisiin ilman muiden omaisuuden äh, tuhoamista. Lopulta kyse on siitä, että kuka saa rikkoa lakia ja millä ehdoilla. Mun mielestä ympäristöliike ei saa rikkoa lakia ajakseen omia poliittisia agendoja. Vasemmisto ei saa rikkoa lakeja eikä myöskään oikeisto Eikä kukaan saa rikkoa lakeja ajakseen omia poliittisia agendoja. Noin niin kuin lähtökohtaisesti. Hieman lisää esimerkkejä tästä ympäristöaktivistien ajattelun ohuudesta saatiin, kun, kun tuota, logiikkaa haastettiin rapsuttelemalla vähän syvemmältä. Kuunnellaanpa. Iiris Laisi, mitä vastaat tähän kysymykseen? Olisitko tai katsoisitko hyvällä myös sellaista kansalaistottelemattomuutta, jolla esimerkiksi kiinnitettäisiin huomiota maahanmuuton mukanaan tuomaan rikollisuuteen tai johonkin muuhun asiaan? Mä en tietenkään, tai siis, mutta nyt tässä on hämmentä. Nimenomaan. Tässä se käy ilmi. Ei kyse ole siitä, että he ovat parantamassa, parantamassa maailmaa, vaan kyse on kollektivistisesta vallan anastamisesta. Yritetään keksiä joku oikeutus, millä pystytään rikkomaan lakia, joita joiden rikkominen kellekään muulle ei tietenkään ole sallittua. Jos, jos oma logiikka on näin ohkainen, jos oma agendaa ajetaan näin kevyen filosofisen pohdinnan pohjalta, niin ehkä olisi parempi, jos näille ihmisille ei annettaisi tämä enempää huomiota. Joskus aikana oli aika, kun kylähullut sai huutaa raitilla ihan rauhassa, eikä kukaan kiinnittänyt niihin huomiota. Nykyään näyttää siltä, että ne ostetaan ensimmäisenä mediaan. Mitä pöljämpi temppu, niin sen nopeammin saat sille ää, jonkinlaista näkyvyyttä ää, suomalaisen median kautta. Ehkä tätä olisi syytä vähän pohdiskella lisää. Mä itse opiskelen taidetta, ja mä itse... Nämä, nämä tehdyt mielenosoitukset niin siis ovat olleet performatiivisia aktioita, mielenosoituksia tilassa, jo, joka on tosi porvarillinen taideinstituutio, joka ei ole ehkä tottunut ottaa myöskään vastaan tämmöistä. Mut et... Niinpä niin. Eikö se ole ilmastosta tai ympäristöstä tai mistään muusta, vaan siitä, että saadaan vajennettua äh, yhteiskunnasta sellainen poliittinen suuntaus tai sellainen äh, elämäntapa, äh, joka ei miellytä itseä. Kollektivismia puhtaimmillaan. Harmi kyllä. Ja sen takia mua ihmetyttääkin, että mik, miksi tämmöisille sinällään hirvittävä ilmiselville, filosofisesti köyhille ajattelijoille annetaan niin paljon tilaa ja, ja jopa hyväksyntää. Olen esimerkiksi hurjan yllättynyt Johanna Vuorelman Postok tutkija Helsingin yliopistosta, joka on siis minun mielestä erittäin välkkyjä ja hyvä yhteiskunnallinen kommentaattori, mutta hänenkin mielestään, niin, hän siis antoi twiitissään siunauksen näille ilmastoaktivisteille ja, piti muita kansalaisia passiivisina sivusta seuraajina, Ja vastasinkin tähän omalla twiitilläni, mutta haluan vielä alleviivata, että mun mielestä on hämmästyttävää ajatella, että, että he, jotka tuhrii, töhrii, ja, ja tuhoaa muiden omaisuutta, niin he olisivat jotenkin aktiivisia hyvien asioiden puolesta puhujia. Ja, ja ne ihmiset, jotka yrittää käydä töissä, tehdä omalla työllään maailmasta parempaa, hoitaa perheensä ja, ja olla rikkomatta lakeja, niin he olisivat jotenkin niin passiivisia sivusta seuraajia. Ja eihän se sillä tavalla mene. Jos me nyt ajatellaan vaikka, että elokapina tukki tuossa viime kuun alkupuolella metsäyhtiöiden sisäänkäyntejä ja ovat istuneet Helsingin keskustassa muiden haitoilla ja niin edespäin. Mitä elokapina ja nämä aktivistit on tehnyt verrattuna vaikkapa suomalaisen metsäteollisuuden kemisteihin, insinööreihin, rakentajiin ja kaikkeen muuhun tämmöiseen kehitykseen, mihin metsäteollisuuskin on investoinut miljardeja euroja tässä vuosikymmenien saatossa? Kumpi on tehnyt maailmasta paremman paikan? Kumpi on säästänyt enemmän luontoa haitoilta? Kumpi on taannut sen, että Suomessa esimerkiksi metsää kasvaa eniten, muistaakseni eniten pinta-alaa kohti koko Euroopassa? Onko se elokapina, joka istuu muiden haitoilla, estää ihmisiä pääsemästä töihin, estää näitä vaikkapa metsäteollisuuden kemistejä pääsemästä töihin, vai ne metsäteollisuuden kemistit ja insinöörit ja kaikki muut, jotka on kehittänyt ne loistavat teknologiat, joilla saadaan vaikkapa kaadetusta puusta enemmän irti, enemmän arvoa, saahan tehtyä erilaisia biohajoavia tuotteita ja pystytään säästämään vaikkapa metallin käytössä tai muovin käytössä ja niin edespäin. Tämmöinen pohdinta tuntuu puuttuvan julkisesta keskustelusta ää, ää, aivan tyystin kokonaan. Aivan niin kuin tämmöinen mun ää, tota, rakennusala-insinööri menisi vaan töihin jotenkin niin passiivisena mistään välittämättä vaan tuhoamaan luonto kun meidän työn ytimessä esimerkiksi on nimenomaan resurssien säästäminen, energiasäästäminen, resurssitehokkuus, elinkaariajattelu ja kaikki muu. Nämä ihmiset, jotka seisoo täällä muiden haitoilla, ei ole tehnyt yhtään mitään. Nämä hädintuskin pääsee lukiosta tai ammattikoulusta ulos, kun ne istuu lakkoilemassa ja häiriköimässä muiden työntekoa. Ja se, mitä mä haluan, mi mihin mä siis haluan kiinnittää tässä asiassa erityisesti huomioon, on se, että ei maailma muutu paremmaksi sillä, että lakkoillaan ja makoillaan ja ollaan muiden haitoilla, tuhotaan muiden omaisuutta ja töhritään muiden tauluja ja niin edespäin. Ei, vaan työtä tekemällä. Menkää opiskelemaan, opiskelkaa itsellenne joku oikea ammatti, mieluiten STEM-aloilta. Menkää hyvään duuniin, mikä kiinnostaa tätä itse, tehkää elämäntyönne siellä, muuttakaa siellä elämää paremmaksi. Mutta tämmöinen niin muiden haitolla lorviminen ja, ja muiden omaisuuden tuhoaminen, niin ei vie tätä maailmaa yhtään siihen suuntaan, mihin te kuvittelette. Ja puhun nyt nimenomaan ilmastoaktivisteille. Näille ihmisille, jotka... Semmoinen ilmastoaktivisti, joka kouluttaa itsensä ja tekee omalla työllään maailmasta aidosti paremman, hän vie tätä yhteiskuntaa ja tätä maailmaa eteenpäin. On pelastamassa ympäristöä ja luontoa. Mutta ei tämmöiset aktivistit ja ekotalebanit, jotka yrittää, yrittää tuota, muiden oikeuksia rajoittamalla mukaan tehdä maailmasta paremmin. Ei se sillä tavalla toimi. Mutta tämän pidemmittä puheitta tällä kertaa täältä tähän me palataan ensi kerralla asiaan. Somoro.